Mä mainitsin ne oppilaaksiottoalueet, mä mainitsin tämä painotettu opetus, ja totta kai me tarvitaan myöskin lisäpanostuksia esimerkiksi tähän S2-opetukseen. Sitä on todettu, me tehtiin laaja selvitystyö siitä tällä vaalikaudella, että mitä korjaustarpeita siinä on, ja ne liittyy ennen kaikkea siis opettajien osaamiseen ja täydennyskoulutukseen, minkä tyyppisellä niin kun koulutustaustalla ja osaamisella sä koulutat oppilaita, jotka eivät puhu koulukieltä omana äidinkielenään, ja miten sitä kielitietoista opetusta voidaan tuoda niin kun kaiken opetuksen osaksi, ei vain niin kun sen S2-opetuksen. Okei, eli tässä, jos mä oikein ymmärsin, niin tämä valittaa siitä, että kaikki opettajat ei osaa kohdata näitä kielitaidottomia. Okei, tämä voi olla pointti. Että jos sä oot normaali opettaja, joka on koulutettu ja tottunut opettamaan niin kuin ihmisiä, niin sä et välttämättä ole yhtä hyvä kuin joku, jolla ei ole niin hyvää koulutusta olla opettaja, siis joka enemmän niin kuin streetwise, niin se pärjää ehkä paremmin. Mutta hei, sä vaadit liikaa. Ja sitä paitsi, mitä sä oot tehnyt tälle asialle? Et yhtään mitään. Vai onko joku muuttunut esimerkiksi opettajahauissa? Että joo, me haetaan opettajia, jotka osaa hoitaa eläintarhaa yhtä hyvin kuin jotain luokkaa. Onko tälle tehty mitään? En usko. Tai ainakaan tämä ei sano mitään semmoista. Tämä ainoa, kun tämä sanoi, että me ollaan tehty hallituksen tämän hallituksen aikana paljon juttuja, niin se vaan puhuu rahoituksesta, mutta se ei sanonut, että no me ollaan monipuolistettu tätä opettajakoulutusta niin, että me ollaan kerrottu niille kasvatustieteiden opiskelijoille, että hei, no nyt nykyinen vuosi, joten kun teet pistetään kouluihin, niin se on vähän niin kuin viidakko tai eläintarha, niin teidän pitää osata hoitaa nämä. Mutta itse asiassa mä en usko, että ne on tehnyt yhtään mitään tämmöistä, vaan päinvastoin. Nykyään opettajissa on... Mä voisin kuvitella, että semmoiset vanhan liiton opettajat, niin kuin joskus kauan sitten, 60-70-luvulla, semmoiset, jotka löi karttakepeillä ja näin, niin ne olisi pärjännyt varmaan paljon paremmin kuin semmoiset rillipäiset kympin tytöt, jotka nyt valmistuu jostain kasvatustieteellisestä. Semmoiset kunnon kaapit, jotka pystyy kantaa kahta matua kainaloissa. Ja ne soveltuisi ehkä paremmin tähän. Mutta